Hey kaykiller. Ollaan Kuşadası. Tavutların rannalla ja 17 astetta lämmintä, mutta myrsky on tulossa ilmeisesti. On jo alkanut kova myrsky. Tuolla näkyy vuoret on pilvissä. Sieltä päin on tulossa. Tuolta aurinko yrittää paistaa. Hei, Anne, Maria. Täällä ollaan, mä tulin vaan koiran kanssa tänne rannalle. Tää koira, pikku koira on ilmestynyt meille, vaan jo varmasti heittänyt pois. Käytin tuossa lääkärissä, ostettiin matolääkettä ja muita leluja ja ynnä muuta. Tämän nimi on Katujätkä. Ei muuta nimiä voitu keksiä. Se on jätkä. Se on poika koira. Jätkä! Jätkä! Jätkä, tule! Se osaa suomen kieltä jo parissa päivässä. Joo, on niin. Kiltti koira. Jätkä! Istu. Hyvä. Se on niin rakkautta tarvessa, että en tiedä kuka on heittänyt. Mutta moi Anne. Moi Gunilla. Taas on ilmestynyt meillä koira. Niin kuin tiedät, täällä on yleistä tää. Täällä on joku sankari kävellä sotsissa ja teepaitassa näkyy tuolla. No, on lämmintä tietenkin, mutta 17 astetta, mutta nyt myrsky, tai ei myrsky, kova tuuli alkanut. Huomenna on luvattu vesisateet. Siinä on tulossa tuolta vuorelta ilmeisesti. Ja meri on, ei se hirveä, merellä ei ole hirveästä aaltoa, koska tuuli on vähän merenpää se tuuli. Tuuli siitä johtuu ilmeisesti. Yleensä täällä talvella on niin hyvä tyyntä meri. Täällä on sankari on menossa. Hyvä. Ei ole ketään muuta kuin minä, koira, he ja muutama ihmistä täällä. Onko tuolla näkyykö joku onkia, kalastaako? Ja arkipäivä, siitä se johtuukin. Mutta sunnuntaina oli täällä paljon väkeä. Tuolla, miten sanois, 500 metriä vai kilometriä. Missä autoja näkyy, jos näkyy? Siellä on rillauspaikka. Joo, ihanaa Gunilla. Meillä ei paista aurinkoa. Just äsken kun tulin paistamassa aurinkoa, sen takia just tulinkin rannalle, että lämmintä oli teepaita keli. Ilmeisesti tuo mies äsken, joka tai urheilee täällä, sekin oli lähtenyt siitä luottaen, että aurinko paistaa. Ja koko päivä paistanut aurinkoa. Joo, hyvä, että sielläkin päin paistaa aurinko. Joo. Ja tuossa näkyy niin puhtaas ilmakin, että ei ole usvaa, ei ole mitään. Näkyykö, en tiedä kuvassa, mutta tuossa Kyseltjaunin kylä näkyy hienosti. Vuoren rinnellä tuossa tai rannalla se on, missä loppuu vuori.
tuolla Saamuksen saari näkyy. Yleensä ne ei näy. Suunnassa on Kushadasi, tuosta oikein Kushadasin keskus. Alueen taakse Kushadasi laajenee koko ajan. Voi sanoa, se on Kushadasin keskus. Ja kunnilla varmasti siellä päin sun asuntokin on. Ja täällä me ollaan Ahmed Merhaba. Filiz abla merhaba. Görüşelim bir gün, gelin bak ne güzel hava var. Belirle yoldum bu motorkiks meylon torkkilaisia. Seuraajia täällä. Sen takia me vaan tervehtin heille. Joo. Ja toistan uudestaan, että tervetuloa Kushadasiin. Hei Jenne! Oletteko myös täällä päin? Jos olet täällä päin, nähtää. Joo, heippa kaikille! Terveisin Kushadasista Suomeen päin. Ja kaikille. Moi moi! Hei kaikille taas Kushadasista. Täksi päiväksi vaikka luvattu vesisadeita, mutta kuten näkyy, aurinko paistaa ja ei ole satanut vettä ollenkaan tänään päivällä. Viime yönä kyllä satoi, mutta ei niin paljon satanut. Kyllä näkyy tälle vesilammit. Kyllä pilvistä on, mutta tämä puoli päivästä on. Ei mitään pilviä voi sanoa. Saattaa olla yöllä sataa täällä. Ajattelin näyttää teille meidän kalastajavene satama täällä, tai suojapaikka, veneiden suojapaikka. Vähän kävelin sinne päin. Ja tuossa liput näkyy, niiden veneiden liput ilmeisesti. Tuo aurinko päin. Ilmeisesti ei hyvin kuvassa näy, mutta kohta minä otan aurinko taakse ja näytän teille. Vähän paremmin näkyy ilmeisesti nyt. Aurinko on just menossa tuon mustan pilven taakse. Melkein lasken. Joo, kalastajaveneiden suojapaikka tämä on. Tämä on Kushadasi, Tavuttaren kaupungin osassa me ollaan nyt. Toivottavasti minun ääni kuuluu hyvin. Joo. Täällä on. Näkyykö kalat? Tuolla on kaloja. Hanhet. Ja tietenkin koirat
paljon. Tuo mistä näkyy puut, paljon puita. Se on piknikkialue. Viikonloppuna täällä on paljon väkeä. Jos on hyvä ilma tietenkin. Arkipäivänä ei näy ketään. Ihmiset rillaa tuolla ja tuolla kato rannalla. Ne syö ja nauttii. Paljon pilviä tuolla päin taas, kuten eilen. Kuten eilen oli suorassa lähetyksessä. Mutta mä näytän teille märtä. Terve olevi. Terveisiä kusjatossa alamia. Kuuluuko ääni? Onko merava? Gel. Burada ateş yakıp keyfimize bakalım bak. Masalar hazır. Tuolla on pöydät valmiina. Pitkin rantaa. En tiedä kuinka lämmintä vettä on. Oho! Yritän kokeilla. Kylmältä se vaikuttaa. Yritän kokeilla. Ei se uimakeli. Tuolla on muutama onkia virveleiden kanssa. Tuleeko tällaisesta ilmasta kalaa, en tiedä. Kai tulee. Şengül merhaba. Duyuyor musunuz beni? Käyn kyselemässä, onko kalaa. Tällaisi ilma. Toivotetaan, täällä on näin. Toivotetaan kala onnea. Raskele. Varma balık. Yakaladınız mı? Gösterir misiniz? Canlı yayındayız. Oo, balıklara bak. Kattaka. Kattaka kalıyor. Ne bunlar? Ne balığı bunlar? Kefal. Ha, kefal. Daha on kefal kalıyor. Tulka var, tüyüme. Rakin kanssa. Tuolla näkyy güzel semin kyllä. Alıyor mu balık ya? Alır mı? Gelir mi balık? Ben balıkçı değilim, bilmem de o yüzden dedi.
Tänne on tehty aitoja. Joo, on tää bussillinen kalaa oli tuolle. Ei ole turha riisi. Mekin ollaan täällä vartioitumme. Mitä saa? Joskus. Joo. Tuonne Vuorikylähän osuu hienosta aurinkoa. Niin kuin projekti valon alle on. Lopetan tästä päivästä. Jatketaan joku muu päivänä sitten. Terveisiä aurinkoisesta Kusjatakista. Heippa. Joo, nyt lähden kotiin. Aurinko laskee ja pimeä tulee kohta. Joku laittaa no valot pois kohta. Tässä tuulemaan ja alkaa kylmää. Yöllä lämpötila laskee täällä. Ja täällä on ne loma-asuntoalueet. Täällä näkyy kuten näkyy. Ei ole ketään. Näköjään viime yönä on satanut sen verran paljon. Täällä on kertynyt tänne, kertynyt vettä. Faruk 17 derece. Araba 17 derece gösteriyor. Gündüz daha sıcakmıştır. Lämpö tulee olla 17 astetta. Nytkin on jo 17 astetta lämmintä. Päivällä oli ilmeisesti 20 astetta, kun aurinko paistoi. Ehkä enemmänkin, en osaa sanoa. Nytkin on tuulee, mutta silti on lämmintä. Silti on lämmintä. Sieltä näkyy muutama auto vaan katon, ei mitään muuta. Ja koirat tietenkin. Täytyy väistää. Jalankulkija. Nyt ollaan meidän kotikatulla. Ihan ollaan lähellä rantaa täällä. Ja olen perillä. Täällä asutaan. Täällä asutaan. Varmaan vähän katkenut täällä kotiin, kun tulin wifista se otti. Niin, mä halusin näyttää teille, että mä sain tältä kaverilta kananmunaa ja selleritaimenia, että istuttavaksi siinä. Matkalla mukaan sukulaiselta tuolta. Kävin tosiaan tässä keskustassa. Oho, kanat menee rikki. Onko se mennyt? Ei. Joo, täällä ollaan.
näytä meille sisäpihaa, sitten lopeta suoraan lähetys. Tuota, me ollaan melkein sisäpihalla. Ja tuolla koira on odottamassa meitä. No niin, tähän jätkään täällä. Koko päivä varmasti kävelynyt. No, oli koko päivä olin pois. Ja mä annan vaimolla Helenalle kananmunat ja selleritaimenet. Okay. Istutetaan tänne selleritaimenet tänne pihalle. Tänne varmasti jonne pitäisi niitä laittaa. No, tämän siemenet tulit Suomesta muuten. Tykkää hienosta Turkin talosta. Kasvanut hienosti. Ja tuokin on. Ja tuolla on samanlainen, mä näytän senkin. Se on. Tää on pohjoispuoli. Pohjoispuolella se tykkänyt enemmän täällä. Ihan hulluntunut tuolla. Ja nämä kuusi. Kuusi on tuotu Suomesta. Siinä. Kuusi on tuotu. Tuo kuusikin on tuotu Suomesta. Ja tämä on hulluntunut oikein tällä puolella. Jo hienostu kukkiikin. Ja koira on täällä. Toinen hulluntuja. Ja just, joo, sensuroidaan. Koira käy vessassa. Joo. Joo. Kiitos seurastamme ja terveisiä Pusjadesista. Heippa.